Oi! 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 O
tekoa vielä piste. Vahva. Ja vastaa heti. Oho! Hyvä mieli, jaa! Ohoi, polvi heppa! Ohoi! Ja vielä polvi! Ohoi, polvi vielä! Vahva polvi, ohoi! Ja vielä vahva polvi! Polvi vaan, ohoi! Hyvä! Ohoi! Ja vielä! Polvi vaan! Ja vielä! Koska vastaan, kun se tulee! Oi, hyvä, hieno! Vastaa potku, se lähtee! Oi, oi, hyvä Vilja! Ja polvi! Polvi, oi, käännä! Vielä! Oi, ja vielä! Oi, hyvä! Minuutti mennyt, Vilja! Minuutti! Hyvä Vilja! Vahvana! Vastaa potku! Oi, ja vastaa vielä! Oi, oh, ja vielä! Ja vielä! Oh, pidemmälle vaan! Polvi, oh, ja vielä! Vielä vaan polvi! Oi, vahva, vahva! Hyvä Milja! Puoli minuuttia vähän aktiivisempi välillä! Oi, oh, oh, hyvä! Hyvä Milja! Oi, oi, oi! Mitkälle sattuu? Oi, hyvä! Oi! Kaikki menee läpi! Hyvä! Oi! Ympärä seikkaa, vahva vielä! Oi! Hyvä! And no problem two. 第二回合结束. Familia! Oi! Oi, hyvä! Oi! Oi, hyvä! Oi, oi! Älä aina tule eteenpäin! Oi, polvi vastaa! Polvi! Oi, käännä! Oi, hyvä! Niin on vähän suoraan potkua, älä aina tule niin eteenpäin! Oi, hyvä Vilja! Oi, hyvä!
me gusta eteenpäin. Thank you.
blue from Finland. 完美了呀！比赛结果，蓝角获胜。